Okei, siinä on pötkö, siinä on pötkö. Nyt hyvää sitten, hyvää. Nyt hyvää paskaa. Hyvää paskaa. Tähän näin, tähän. Okei, joo. Joo. Osuuks siellä? Ei connectaa ihan niinku päätyyn asti. Ei ku, niin tässä tulee tää shutteri vielä. Ei, mutta on tää, siinä on 3x, 2x, timantit osuu, 7 osuu. No kai se nyt pitäisi ihan hyvä olla. Pitäis kai se nyt hyvä olla.